Tervetuloa mukaan Hankiralliin, talvisiin maisemiin, ja tämä on historian 29. Hankiralli, joten perinteitä tällä kilpailulla kyllä riittää, niin kuin suomalaisella moottoriurheilulla yleensäkin, myös Keski-Euroopassa, jossa suomalaiset huiput tälläkin hetkellä ajavat, joten tämä Hankiralli on oikeastaan tuon herran käsissä, eli Antero Laineen, joka tässä kulkee kohti kilpa-autoaan. Ja onpa niitä voittajaehdokkaita muitakin. Toinen on tässä, Lasse Lampi, viime vuoden voittaja, edellisen vuoden voittaja, Kuukkalan Penan kanssa. Ja Lassella on ilmeisesti meille myöskin jotain sanottavaa, joten kysytäänpä sitten Lasselta. No Lasse, mitä pidät lähtönumerostasi yksi? No kyllä, ykkönen on tietysti melko varmasti niin paras numero startata, sikäli jos on kova pakkanen ja pölyttää ja muuta, niin siitä saattaa olla hyötyä, mutta onhan siinä tietysti omat haittansakin, mutta näin talvirallissa, jos ajetaan pientä ja kapeata tietä, niin se hyöty siitä on ainakin, että ei siellä pitäisi olla kenenkään sitten rännissä poikittain, ettei kanssakilpailijoiden takia ei joudu kärsimään. Antero Lainehan on vaarallisin kilpakumppanisi. Keiden muiden kanssa luulet joutuvasi kamppailemaan voitosta? No, täällähän on monta kovaa kuljettajaa. Ruotsista on Mats Jonsson ja sitten Ola Strömberg. Ja mä kuulin, että Mikael Eriksson ei ole tulos, mutta mä en ole ihan varma. Hän on myöskin aika kova. Sitten on tämä kotimainen kärki, Sundströmin Mikko ja Arpiainen. Ja kyllä niitä on siellä useita, kenen kanssa joutuu ajamaan kilpaa. Että ei tämä mikään niin yksiselitteinen asia, että vaan Anteron kanssa kilpaillaan. Sinulla ja Anterolla on samanlaiset autot päällepäin. Onko autojen moottoreiden hevosvoimissa isoja eroja, jotka voisivat vaikuttaa kilpailun kulkuun? No se on vaikea sanoa, kun näissä pystyy säätämään ahtopaineella sitä tehoa, että miten paljon Anterolla on ahtopaineet. Mulla on normaalisti ollut 1,4 ja sillä mä ajan täälläkin ja sillä tulee semmoinen 330 hevosvoimaa ja se riittää kyllä varmasti, että ei se hevosvoimista jää kiinni. Millä se vielä Hankiralli sitten voitetaan? Virheettömällä nopealla ajolla. Kiitos sinulle ja onnea matkaan. Ja hiukanhan sitä onneakin aina tarvitaan näissä autourheiluissa. Maaherra Södermann on tässä lähettämässä ensimmäistä kilpailijaa, joka siis on Lasse Lampi, Pena Kuukkala. Ja näin pojat lähdössä. Ja näin on vuorossa numero 2 Antero Laine ja Kinnunen on siellä hänen kakkoskuljettajanaan. Maaherran lippu heilahtaa ja Antsu on sitten myöskin lähdössä 800 kilometrin pituiselle matkalle. Mitä mieltä voitosta, Antsu? No, jos autot pelaa, niin kyllä mä uskon, että me Lassen kanssa siitä ajetaan. Ja sehän tietysti oli kyllä täysin totuudenmukainen vastaus, niin kuin Antero Lainelta voi odottaa. Tässä kuitenkin Mats Jonsson, ruotsalaista väriä, oli myös pelissä mukana. Mats Jonssonilla on oma sanansa sanottavana ja myöskin Sladi Pitkäsen ekillä numerolla 4, joka myöskin oli Portugalin rallissa tuuraamassa Timo Salosta. Ja edelleen ainakin oman ryhmänsä voittajaehdokas suosikki Mikael Sundström, jolla myöskin tulee olemaan tämän kauden aikana kansainvälistä kokemusta, ja Anders Kulleng, joka otti itselleen Volvo Turbon, jolla myöskin Viik tulee ajamaan tämän kesäisillä radoilla. Ja sitten menemme heti EK2:lle. Ykkönen oli periaatteessa Kalastajatorpan edessä oleva jäärata, mutta sitä ei pystytty ajamaan, ja näin olemme kakkosella, jossa nopeimmin ajoi eli pohjat yllättäen Mika Arpiainen A-ryhmän autollaan, mutta tuossa kuitenkin oli siis Lasse Lampi vauhdissa numerolla 1. Lassen sijoitus oli kyllä hyvinkin vaatimaton tässä ensimmäisellä pätkällä, mutta sieltä sitten hän oli vasta 14. Joten mitä ihmeitä siellä onkaan tapahtunut Audissa. Ja tässä on jo Antero Laine, joka olikin kakkonen, jääden Mika Arpiaiselle kyllä yllättäen peräti 3 sekuntia, joka on lyhyellä pätkällä paljon. Pätkän pituus oli 4,5 kilometriä ja siinä Antsun vauhtia. Keskinopeus tuolle erikoiskokeelle oli 74,3, joka kun katsoo pätkää, niin on kyllä ihan runsaasti. Sen jälkeen ruotsalaista väriä on tulossa Mats Jonsson, joka tällä 800 kilometrin pituisella ja sanotaanko noin 26 erikoiskoetta sisältävällä kisalla sijoittui tällä erikoiskokeella vasta tuonne 10 huonommalle puolelle, joten eipä Matskaan hyvin tätä kisaa ainakaan aloittanut. Tällä pätkällä auton jousitus on myöskin erittäin kovalla koetuksella ja niin kuin tyylistä näette, Sladi Pitkänenhän se sieltä tulee.
Ja Eki on yleensä totuttu näkemään aina tuossa viiden joukossa ensimmäisellä erikoiskokeilla. Tällä kertaa hänen sijoituksekseen tuli 8. Jääden jo 9 sekuntia Mika Arpiaiselle, joten tämä ajo tässä vaiheessa nostaa kyllä Mika Arpiaisen suoritusta todella korkealle. Valitettavasti emme tässä vaiheessa ole pysty näyttämään teille Arpiaisen kuvaa, koska hän oli peräti numerolla 42. Tuo iso numerokaan ei Mikan vauhtia häirinnyt. Ja sitten onkin Mikael Sundströmin vuoro. Ja Mikael oli myöskin tällä erikoiskokeella hyvin vaatimaton. Hän oli vasta 17. Joten hyvin varmistelun tuntuista tässä vaiheessa. Kisahan on pitkä ja edessä on vielä kokonainen ilta, päivä ja yö. Ja sen lisäksi vielä aamuyön tunnit, jotka vaativat kuljettajalta paljon. Tämänvuotinen kisahan ajettiin yhden yön kilpailuna. Tauko oli Tallukassa. Ja tässä onkin sitten Anders Kullengin vauhtia. Vähän yläperspektiivistä kuvattuna. Kulleng, häneltä odotettiin paljon, mutta ei hän tuossa alkuvaiheessa myöskään pystynyt näyttämään kaikkea mahdollista. Timo Mäkelä, jonka tunnemme myöskin maastoajomestarina, taiteilee tässä. Ja hän oli 7. tuolla erikoiskokeella. Sen jälkeen Jouni Kinnusen vuoro saapua kuvaruutuumme. Ja edelleen olemme toisella erikoiskokeella. Jounikaan ei ehtinyt 10 parhaan joukkoon vielä tässä. Hän oli vasta 17. Tosin sekunnit sitten kyllä ovat jo lähellä. Kaikki siinä 10 parhaan joukossa sekunnin eroilla kuljetaan. Ja ruotsalaisväriä, kuten maalauksestakin voitte päätellä. Ja siinä Andervang oli vauhdissa. Pitkään suomalaisilla rallipoluilla nähty kuljettaja on tässä, Teemu Tahko. Ja hänhän on kokeillut myöskin tämän vuoden aikana kansainvälisiä kisoja menestyen tuolla ulkomailla ihan mukaville sijoille. Ja toivottavasti Tahko nähdään sitten myöskin kesäisessä Jyväskylän suurajoissa. Tomi Palmqvist oli myöskin kokeilemassa kansainvälisissä kisoissa ja sijoittui tuolla Saksassa 6. Tällä kertaa kuitenkin Tomikin aloitti varovaisesti, eikä mahtunut 10 parhaan joukkoon. Ja Harri Uotila, joka vanhakoppaisella eskortillaan on aina ollut näyttävän näköinen niin kuljettajana kuin muutenkin siviilissä. Ja sitten erikoiskokeelle numero 3. Ja jälleen siinä näemme Lasse Lammen vauhtia. Tämä erikoiskoe oli 6,10 eli 6 kilometriä ja 100 metriä tarkalleen ottaen. Keskinopeutta saatiin 88 km/h ja Antero Laine oli tämän pätkän nopein. Tässä kuitenkin vauhdissa jo Jonsson. Mika Arpiainen piti edelleen hyvää sijoitusta hallussaan ja oli toisena jääden 3 sekuntia Antero Laineelle. Ja Eki Pitkänen taiteilee siinä, mutta tuo taiteilu ei kuitenkaan tuo hänelle tulosta tällä erikoiskokeella. Ei mahdu 10 parhaan joukkoon, on vasta tuolla 15. Ja sitten on Mikael Sundströmin vuoro, ja hänhän tuossa A-ryhmässä tulee kyllä olemaan vakava sana tämän kisan aikana. Oli 11 yleiskilpailussa tuolla pätkällä. Kullengin vauhtia, mutta kyllä kai tuo Volvo on hiukan liian raskas tänne meidän hankirallin erikoiskokeille. Ruotsin rallissahan kyllä pätkät ovat vielä huomattavasti leveämpiä. Timo Mäkelä pyrkii kärjen tuntumaan ja ehti tällä pätkällä 8. Ja sitten heittää vastaheitolla hienosti Jouni Kinnunen, Savonlinnan sankari, joka oli tällä erikoiskokeilla 6. Joten kyllä Jouni taas näyttää, hän on tuolla hankirallissa sijoittunut 3 parhaan joukkoon ja ollut vuosien aikana tuo meidän eturivin kuljettajamme. Andervang ja sitten onkin jo Teemu Tahkon vuoro. Jälleen Teemu vauhdissa, mutta eikä vain Teemu vauhtikaan riittänyt tuonne 10 parhaan joukkoon. Tomi Palmqvist numero 15 ja hän oli 11. Mika Sillankorva keltaisella autollaan, Minnan velipoika, jolla on nyt paineita kyllä, kun Minna on menestynyt niin kuin hyvin muistamme Monte Carlossa naisten luokassa erittäin hyvin. Ja tässä jälleen sitten lähdetään seuraavalle pätkälle. Ja olemme vauhdikkaasti jo erikoiskokeilla numero 6. Tässä välillä Antero Laine ajoi 5. pohjat ja tässä ajoi sitten pohjat Lasse Lampi, joka myöskin oli kuvassamme. Sen jälkeen
seuraava kaartaja, joka on Antero Laine, ja hän jäi 7 sekuntia Lasse Lammelle tuolla erikoiskokeella. Joten kova keskinäinen kaksinkamppailu näiden kahden Audi Quattro-kuljettajien välillä. Mahtuuko siihen sitten vielä tuo äskeinen kuljettaja tai sitten Eki Pitkänen väliin? Ei suinkaan mahdu. Eki tosi vähän parantelee, on 6. tällä erikoiskokeella. Ja olemme kovaa vauhtia menossa kohti yön tunnelmia. Ja jälleen kullankin vauhtia. Mutta edelleenkin, vaikka kuinka tuota listaa katselisin, häntä ei löydy kuin 15 parhaan joukosta, eli tarkalleen 15 tällä erikoiskokeilla, ja Timo Mäkelä sitten taas 5. Ja sitkeästi on Jouni-poika mukana tuossa kisassa. Taistellen paremmille sijoituksille, mutta tällä pätkällä, ja nimenomaan tämä erikoiskoe, ei ollut Jouni Kinnusen heiniä, hän oli vasta 12. Palkvistilla oli pitkää sivuliukua, mutta ei sekään nyt tällä kertaa hänen menoaan auttanut. Tulosta ei syntynyt. Ja Mika Sillankorva, numero 21, oli 13. Ja Kalevi Aho, joka on saanut Citroen Visan ajettavakseen, tuohan on erikoinen luokka Keski-Euroopassa. Siellä ajetaan kovia visakisoja ja luultavasti Kilu Aho havittelee sinne myöskin. Pätkät vaihtuvat. Tässä jo ohittelimme erikoiskoe numero 7, jossa nopeimmin ajoi Lasse Lampi. Ja nyt olemme EK8, jossa myöskin Lasse Lampi on tällä hetkellä ajanut nopeimmin. Hän myöskin kuvassamme. Ja tämän erikoiskoe 8 mukaisessa järjestyksessä tulevat nyt kilpailijat myöskin teidän silmienne eteen. Eli se oli Lampi ja sitten pitäisi tulla Antero Laineen, joka on tässä kuvassa numerolla 2. Ja Antsu ajoi muuten tarkalleen saman ajan, eli 6.20 Lasse Lammen kanssa, joten kyllä nämä kaverukset ovat tosi taitavia kuljettajia. Autot ovat samanarvoisia teholtaan ja miehet ilmeisesti myöskin samantasoisia. Yllättäen oli Ola Strömberg ehtinyt tällä pätkällä 3. isolla numerolla, kuten huomasitte, 44 numerollaan. Ja tässä hänellä on kaikki mahdollisuudet hyvään yleiskilpailusijoitukseen. Myöskin ruotsalaisväriä mahtui tälle erikoiskokeelle 5 parhaan joukkoon, kun Andervang kulkee vauhdikkaasti ja pientä vastaheittoa saadakseen auton kunnolla kääntymään tuonne vasempaan kanttiin. Sen jälkeen onkin sitten Mika Arpiaisen vuoro, joka on, niin kuin huomaatte, ehtinyt käydä jo tuossa puussa, joka hänen kertomansa mukaan kasvoi suoraan tiellä eteen. Ja Mikan puheestahan siihen on pakko melkein uskoa, mitä tuo Arpiainen sanoo. Sehän ei liioittele kuin noin 80%. Ja se on näissä rallihommissa hyvin, hyvin vähän. Mikael Sundström oli sitten seuraavana tällä pätkällä sijoittuen myöskin 4. yhdessä Andervangin Arpiaisen kanssa. Ja Timo Mäkelä on sitten seuraavana, ja hän oli 7. Siihen väliin mahtui siis samoilla ajoilla kuljettajia. Ja kuinkas paljon sitten Timo Mäkelällä olikaan eroa, siitä syntyi 11 sekuntia eroa kärkeen. Pätkän pituus oli 10 kilometriä ja tarkalleen 400 metriä päälle. Sitten on Kari Laakson vuoro, jälleen isolla numerolla 46 A-ryhmän autoa, hienosti kuljettava Kari. Ja vuorossa on Sladi Pitkänen, mutta tässä vaiheessa hänen koneensa on rikkoutunut. Ja kuten huomaatte, Ekin vauhti nyt ei ole sitten mitään. Hän haluaa vain päästä erikoiskokeelta pois. Ja antaa varmasti kauniisti tilaa sitten perässä tulevalle Kullengille. Noin tyylikkäästi tästä suuret hatunnosto teki Pitkäselle. Hän seurasi silmätarkkana taustapeiliä ja näin kauniisti tilaa tuli. Ja äänet kuulette. Ja vuorossa on mies, josta ilmeisesti tulemme kuulemaan vielä tämän kauden aikana paljon, ja tästä eteenpäinkin Sebastian Lindholm. Ja vauhtia on myöskin sen mukaan, että kameramiehet on mennä selälleen. Sebastian Lindholm sijoittui 9. ajalla 6.34 jääden 14 sekuntia kärjelle. Keskinopeutta 98 km/h, joten on siinä
näillä tiukoilla kanteilla, kun on vauhti pudotettu, niin saatu sitten suoralla mennä sen, mitä Jouni Kinnusen eskorttikin kulkee, jonka ehkä näillä renkailla huippunopeutta voidaan saada noin 160-170 kilometrin tuntinopeuteen. Mittari voi näyttää jotain muuta, mutta totuus on siinä. Ja tässä sitten Hankirallin yllättäjä Harri Toivonen, Henkan nuorempi, mutta isompi veli. Ja isä Pauli on kasvattanut poista mahtavia kuljettajia. Harrista tulee vielä varmasti tämän kauden aikana myöskin sellainen kome, että tuolla Keski-Euroopassa on hän kokeillut myöskin Ferraria. Ja lähtee muun muassa Costa Smeraldaan ajamaan sillä Audilla, jonka näimme. Mats Jonsson oli siinä vuorossa. Ja sen jälkeen onkin Teemu Tahko, joka ei nyt saa oikein peliään kulkemaan, on 16. Jäänyt kärjelle 19 sekuntia tällä pätkällä, joka niin kuin muistetaan oli siis 10 kilometriä pitkä. Kyllä siinäkin mieheltä hiki irtoaa jo. Toyota Starletilla oli viime vuonna jo Hankirallissa Arne Allasson kuvassamme ja menee tänä vuonnakin tosi vauhdikkaasti ja näyttävästi hän johtaa omaa luokkaansa ollen tuolla pätkällä yleiskilpailun 19. Kari Sulbergin vauhtia AKK:n puheenjohtaja näyttää, että myöskin ajohommat käy. Ja Mika Sillankorva jarruttelee voimakkaasti. Ja vakiohuolet ovat tässä Toyota Starletissa, eli Arne Allassonin autossa. Vaihdelaatikkoa vaihdetaan ja kuinka monesti tuo lieneekään tämän kisan aikana. Niitä nimenomaan tuossa mallissa on rikkoutunut kisojen aikana. Ja mietteliäs kuljettaja katselee ihmeessään. Olemme erikoiskoe 9, joka on Tohijärvi. Pituutta 11 kilometriä, tarkalleen 200 metriä päälle. Keskinopeutta. Tässä Lasse Lampi, joka kuvassamme ajoi 78,9 kilometriä tunnissa. Jälleen sellainen sopiva vauhti, että siellä on kakkoskuljettaja silloin tällöin painanut pedaalia myöskin omalla puolellaan. Ja hänen aikansa oli 8.31. Seuraavaksi sijoittui tuttuun tyyliin Antero Laine. 8.35 jääden siis 4 sekuntia Lasselle. Ja näin temppuilee sitten nelivetoinen lumivallin kautta tukea hakien, niin kuin mikroautokuljettajat talvisilla jääradoilla. Tällä pätkällä oli kolmas Ola Strömberg numero 44, mutta kuvamme seuraa tällä hetkellä Jonssonin ajoa. Ja Mats Jonsson oli tällä pätkällä seitsemäntenä.
ajalla 9.03, jääden siis 32 sekuntia kärjelle. Ja se on kyllä aika paljon, kun puhutaan 11 kilometrin pikataipaleista, joten kärki on mennyt tosi kovaa. Kyllä nuo nelivetoiset on ihme auto ja toivottavasti tulee luokkaan. Ja yleensä tähän B-ryhmään lisää nelivetoisia muitakin merkkejä. Mikael Sundström oli jo viides tällä erikoiskokeella. Päästyä mukavasti tuossa omassa ryhmässään kärkeen. Anders Kulleng on seuraavana ja hänen sijoituksensa tällä pätkällä Volvo 240 Turbollaan oli kuudes ajalla 9.02. Ja noin raskaasti kuljetaan, kyllä tuo auto noin painoltaan tuntuu olevan näille meidän teillemme vähän ylipainoinen, mutta Kulleng ei anna periksi. Ja jälleen on Jouni Kinnusen vuoro, Savonlinnan poika, joka tulee varmasti vielä jatkamaan moottoriurheilijauraansa pitkälle eteenpäin. Huolimatta siitä, että Jouni johtaa pukutehdasta ja joutuu näin ollen tekemään päivätyötä, kyllä nimenomaan pitkiä päiviä, että tuo ajaminen on pelkkä harrastus ja huvi. Jouni oli kahdeksas tällä pätkällä ja sitten onkin Timo Mäkelän vuoro. Mikähän sille Mäkelän timpalle nyt tässä hankirallissa on tullut, kun nuo sijoitukseksi tällä erikoiskokeella tuli vasta 13 ajalla 9.16. Siinä jäätiin jo kärjestä lähes 40 sekuntia. Ja jälleen ruotsalaisväriä. Andervangi ottaa tosi pitkän sladdin, mutta sitten jarruttaa viime hetkellä. Ilmeisesti käyttää tuota vasenjalkajarrulla jarrutussysteemiä, vaikka onkin takavetoinen auto. Tällaisia kuljettajia kyllä löytyy Suomen maasta. Ja Teemu Tahkon ajonäytteitä siinä. Ja tässä Antero Laine ilmeisesti keskeyttämisaikeissa. Sans luut. No Antero, loppuiko matka vai? Taisi näin käydä. Tiedätkö mikä tuli vika? Kytkimme, soitetaan ongelmia. Tiedätkö monen tänä olit sijoittununa ennen kuin joudut keskeyttämään? No mä en tiedä Arpia, mutta Lasseen me oltiin edellä. En tiedä, miten ne loppupää tulee sitten. Tässä olemme sitten matkalla kohti Tallukan taukoa. On lauantai-iltapäivä ja poliisin tutkat olivat myöskin silmätarkkana. Kuljettajat olivat vastaavasti yhtä tarkkoja ja ainoastaan siviiliautoilijat siellä ottivat näitä sakkoja. Kuljettajat olisivat ottaneet sen lisäksi virhepisteitä tai suorastaan joutuneet kisasta pois. Tauolle tulee kilpailun johtoasemassa oleva Lasse Lampi. Tuossahan siis Antero Laine joutui keskeyttämään ja siihen päättyi hänen ajonsa. Lasse Lampi ajoi erikoiskoe 10, joka oli juuri ennen tätä tallukkaa. Nopeimman ajan 15.56. Pituutta oli 22 kilometriä. Ola Strömberg oli toisena sillä pätkällä, Stig Andervang kolmantena. Mikael Sundström oli neljäs, Mats Jonsson viides ja Jouni Kinnunen kuudes. Ja taulta lähdettiin kohti Kalkkisia, jossa ajettiin erikoiskoe numero 11, 12 kilometriä pitkä, jossa ajettiin keskinopeutta 98 kilometriä tunnissa. Tämä on erikoiskoe, joka on aikanaan ajettu muun muassa Jyväskylän suurajoissa monta kertaa. Eräänä vuonna jopa peruttiin liian vaarallisena. Nuo ojan reunat olivat silloin liian syvät. Kesäkisassa nyt siinä on lunta, joten sinne kyllä passaa sitten puhaltaa vaikka ojan puolelle. Stig Andervang oli yllättäen tämän erikoiskokeen nopein. Toinen oli Mika Arpiainen, samalla ajalla tosin. Jouni Kinnunen oli kolmas, Lasse Lampi neljäs, Timo Mäkelä viides ja Kari Laakso ehti samalla ajalla. Viidenneksi myöskin Mikael Sundström oli seitsemäs, Sebastian Lindholm kahdeksas ja Harri Toivonen oli yhdeksäs. Ja tässä vaiheessa viimeistään Harri Toivosen ajo alkoi maistua.
Ja niin se yö kului. Kilpailijat ovat tässä Lahden moottoritiellä tulossa kohti Helsinkiä, kohti Kalastajatorppaa ja maalialuetta. Ja Harri Toivonen siinä varmasti tyytyväisen tuntuisena onhan tulossa yleiskilpailun toinen sija, joka on todella mahtava. Mikael Sundström on myöskin siinä tyytyväisenä. Hän suoritti mahtavan nousun siellä kilpailun aikana ja jäi vain 4 sekuntia Harri Toivoselle lopputuloksissa. Joten lähellä oli Mikael myöskin hyvää sijoitusta yleiskilpailussa ja saihan tietenkin hyvän sijoituksen kaikesta huolimatta. Ja tässä sitten voittaja saapumassa maaliin, siis Lasse Lampi, Pena Kuukkala, jotka voittivat niin yleiskilpailun kuin myöskin B-ryhmän.